Olemme saapuneet Lempäälän Idea Parkin parkkipaikalle ja nyt lähdetään shoppailemaan. Onko Lassi hieno auto? Tuolla. Se on tämmönen partti. Jaha. Näytös. Me käytiin Venlangoa vähän kiksissä hakemassa meikijuttui. Mulle tommonen, en tiedä mikä tää on, mutta silmien alle mä sitä laitan. Näytä toi luomi. Meikkivoide. Niin se on niin hieno. Siinä on kaikki luomi värit, mitä mä aina käytän. Venlalle. Meikki sieni, sulle kulmaväri. Ja suuti. Ja sit tommonen primeri. Katsotaan, onks tää hyvää. Mitä sä möliset? Täällä ei oo munia missään. Täällä on täällä Idea Parkis kuulemma munajahti. Ja voi voittaa palkintoja. Niin katsotaan löytääks noi tytöt nyt sitten jostain noita suklaamunia. Mikä toi tommonen kenttä on? Olisiko siellä kiva pelata? Täällä ei oo mitään vielä satoa. Ei niin. Täällä pitää suoraan. Joo. Sinne saa mennä katsomaan. Mitä? Sinne saa mennä katsomaan. Ei me nyt sinne kentälle mennä. Mennäänkö eteenpäin? Ha? Mennäänkö eteenpäin? Tu. Stressipallo. Oh my god, kakkapökälle. Se on semmonen vähän semmonen maastikin. Ai tommonen auto. Tässä on nostaa itselleni ne? Joo, varo ettet nyt kaadu sieltä. Kato, äiti. Joo. On kuuma. Aika magia. Kakakola. No sun kakakola on tää. Kuuma. Mut kato, kun se kaatuu, kun se on liian lähellä. Mä tarvin ketsuppia. Äiti on ketsuppi. Ole hyvä. Kiitos. Ottaaks Lassi ketsuppia? Et ota. Nää on hyviä nää patatilan. Minä tykkään Mikki-hiirestä, hän on hauska.
katsokaa, kun pulla on peppu. Mennään tonne. Mennään tonne kalliolle. Juva! Kalliolle, kukkulalle rakennan minä majani. Siis eihän täällä olisi näin kalseita, jos se ei tuulisi. Wow. Hiukan kaunista. Hei. Hei. En ylläty. Ai että onpa sulosta. No kesä on kiva. Oh. Voi perkkoa viekin. Ah! Wow. Cool. Tääkin on aika hieno. Esittää. Niin, Japanese Illustration. Tää oli semmonen kawaii juttu. Tää luulet, että mä tykkään tästä. Joo. Missä se oli? Mut siis tässä mä muistan oikein yhden semmosen teoksen, mitä mä... Kato. Oi, Ronjakin hiukan tykkäis. Oi että. Testissä euron juusto, joka ei olekaan enää euron juusto, koska se maksaa 10 euroa. Olen maistanut ja maistuu ihan samalta.